Minä olen Mika Saarinen, olen Baltic Linen myynti- ja kehitysjohtaja. Baltic Line on pieni varustamo, millä on leveät harteet. Eli me pystymme kuljettamaan kaikenlaista lastia, joka pystytään käsittelemään nostulilla tai trukilla. Me olemme erityisen kokeneita ylimittaisten lastien kuljettamiseen, eli kaiken painavan, pitkän, korkean, leveän kuljettamiseen. Me olemme operatiivisesti ketterä, mikä tarkoittaa, että pystymme rakentamaan aikatauluja asiakkaan tarpeen mukaan, valitsemaan satamia, jotka antaa maantieteellistä etua ja tekemään päätöksiä hyvinkin nopeasti vaihtelevissa tilanteissa. Me operoidaan kahdella laivalla, eli meillä on Suomen lipualla olevat Baltic Madonna ja Baltic Amelie. Nämä on konventionaalisia sivuporttilaivoja, jotka käytännössä pystyy kuljettamaan kaikenlaista lastia paitsi irtobulkkia. Kilpailuasetelma on elänyt tässä vuosien aikaan. Ennen katsottiin pitkälti pelkästään kustannustehokkuutta, mutta nyt enenevissä määrin niin ympäristöasiat tulevat asiakkaille tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Eli osana kuljetustarjousta pyydetään nykyään merirahdin lisäksi myöskin hiilijalanjälkeä ja pitää olla kilpailukykyinen myöskin siinä. Merikuljetukset ovat hyvin kilpailukykyinen hiilijalanjälken suhteen verrattuna rekkakuljetuksiin. Me pystymme rakentamaan ratkaisuja paljon asiakkaan tarpeiden mukaan, eli pystymme rytmittämään laivan aikatauluja ja valitsemaan asiakkaalle sopivimpia satamia. Ja myöskin aikataulut on rakennettu niin, että me pystymme toimimaan kaikissa haasteellisissa keliolosuhteissa. Tuuli voi olla kovaa Pohjanmerellä, mutta se voi olla todella kovaa myöskin täällä Itämerellä ja Suomen rannikolla. Turun satama on ollut meille miellyttävä yhteistyökumppani jo pitkään. Eli meillä on täällä asianmukaiset laiturit, nosturipalvelut sekä terminaalitilat. Me teemme myöskin tiivistä yhteistyötä markkinoinnissa. Eli on yhteinen etu, että tänne saadaan uutta lastivirtaa ja uusia asiakkuuksia. Fakta on se, että liikenne synnyttää liikennettä ja kaikki täällä puhalletaan yhteen hiileen